ihastus sanoo tykkäävänsä susta. Ihastukset on heikoille. Mä tykkään susta. Tää on feikki. Ei tällä voi tapahtua. Siis vieläkin mun kaikille katsojille, tää ei voi tapahtua. Ei, se ei oo aito. Se ei oo aito. Mitä fuckia te meinaatte? Ei kukaan sanonut tolleen. Nyt on 2025. Oho. Mitä toi opennut tuossa peukuttaa, kun mä ois tehnyt jotain? Ei tälle voi tapahtua. Ei ikinä. Mä tiesin, että tää tapahtuis. Ei me kuulit pojat nähdä mitään unimpista tytöistä. Me nähdään uneen Ronaldosta, bro. Ihastus sanoo tykkäävänsä susta. Ihastukset on heikoille. Mä tykkään susta. Tää on feikki. Ei tällä voi tapahtua. Siis vieläkin mun kaikille katsojille, tää ei voi tapahtua. Ei, se ei oo aito. Se ei oo aito. Mitä fuckia te meinaatte? Ei kukaan sanonut tolleen. Nyt on 2025. Oho. Mitä toi opennut tuossa peukuttaa, kun mä ois tehnyt jotain? Ei tälle voi tapahtua. Ei ikinä. Mä tiesin, että tää tapahtuis. Ei me kuulit pojat nähdä mitään unimpista tytöistä. Me nähdään uneen Ronaldosta, bro.